sovinnaistapa. Takas on ollut tapana jokaiselle. Jotka luuli saavuttaneensa. Arahatshipin pitää puheen Gotaman läsnäollessa. Eräänlaisena todisteena. Olivatpa orjia tai vapaamiehiä, jotka ovat lain ja tavan mukaan suurimmalla etäisyydellä. Arahantti on henkilö, joka on poistanut kaikki epäterveet juuret, jotka ovat kaaleiden taustalla, joka ei kuolessaan synny uudelleen. Tai Hän salia tiettyjen asioiden kehittyneen ja toisten olla kehittymättä. Tai kulkuneuvojen olla kehittymättä, mutta joidenkin sielujen kehittyä. Tapansa on pestä ruumis kuumalla vedellä, johon he laittavat kuivattuja ruusuja ja kamomillan kukia nöyryydestä ja hänen piilopaikastaan. Sovinnaistapa.